En kyllä oikein tiedä, että mitähän tästäkin keikasta pitäisi ajatella. Pitäisikö kääntyä kotiin vai lähteä tonne järvelle, kun eihän täällä ei ole tyyntä vaikka piti. Tervetuloa messiin. Sitten menoksi. Piti laskea tällä kertaa tämmöisestä ihan hiekkasora. No, eihän tässä ole luiska, tämähän on ranta, mutta ihan sen takia, kun edelleen on pakkasta ja vähän tuntuu, että noista betoni tuota asfaltirampeilta ei välttämättä saa venettä enää sit illalla ylös, jos ne jäätyy. Tulppakin suli kivasti tuossa rantavedessä. Hirveä kylmä, mutta on myös hirveä kaunista. Tästä se lähti. Lämpö on 5 asteen molemmin puolin ja löysin aika hyvän kasan ahvenia aivan pohjassa kiinni. Katsotaanhan, lähdetään kiusaa ekana morilla. Piti heittää ekana jiki, mutta eihän nyt mori jaksa. Niin katsotaan, saadaanko heti jotain actionia aikaa. Koitetaan vähän isommalla morilla nyt, niin päästään nopeammin pohjaan. Nyt sieltä vähän hiipi yksittäinen hyvännäköinen ahve. Tää voisi olla joku 400 jo. Söiskö ja syö. Tää voisi olla semmonen noin 400. Siitäkö se nyt sit lähtee? Tää on noin 400. Siitä se taitaa lähteä. Vahva kala, vaikka kylmä vesi. Tosi vahva kala. Noin 400 starttikala. Siinä näkyy vähän seuraavaa nousua. Tääkin voisi olla ihan hyvä ruokakala, ei mikään hirveä iso, mutta ja syö. Vähän pienempi kuin äsken, mutta ihan mainio, ja nyt siellä on pohjassa aika paljon syövää. No ei tää ole hirveästi pienempi välttämättä. Vähän pienempi. Ollaanhan nopeita, niin käet kyllä näköjään kohmettuu heti, kun joutuu veden kanssa kosketuksiin. Semmonen. Ja siellä on lisää, niin kuin näkyy. Nyt olisi ollut päivä isointa tarjolla. Selkeästi nämä alkaa nyt aktivoitua. Voi olla, että säikähti vähän venettä, kun tulin tähän päälle ja nyt ne on tottunut siihen. Siinä oli äsken tosi hyvä. Nyt on enemmänkin ruokakoahve vaan. Ja tämä ottaa, ei vitsi karkas. Oi vitsi. Kävi imasemassa, otti varmaan sen verran osumaan, ettei ota uudestaan heti. Ottapas. No ei oo siis iso. Ei oo iso, mut ihan hyvä. Ihan hyvä ruokakala taas. Jaha. Ja sylkee. Mikäs? Täällä on näköjään syönnöstelty ihan huolella, sylkee just syötyä pois. Tommonen. Näköinen. Ei, niitä olikin 2. No kyllä tää toinen silti ihan hyvä on, jos tää ottaa. Ei. Tsekat kauan, melkoinen mylläkkä siellä. Ja petti hermo alemmalla petti. Ei. On hyvin ahventa liikkeelle. Hirveen innokkaita ei ole vielä pureen, mutta liikkeellä on kyllä. Seuraava aika hyvännäköinen kala veneen alla. Kiinnostuuko morrista? Ai vittu, tää voisi olla jo oikeesti sitten semmonen 35-40 ainakin, mutta ei. Nää isoimmat menee ainakin järjestää tässä kohtaa vielä pohjaa. Nyt on päivä isoin. En tiedä kuin iso, kohtaa sen näkee. Se on ihan ok kala. On. Se on. Tälläsii tässä on. Huomaa kyllä, että on vesi kylmentynyt. Alkaa olla ison ahvenen potku. Semmonen vähän rauhallisempi se pyrstö. Mut nyt alkaa olla jo hieno kala.
Laitetaan morri äkkiä pyytämään. Jäi vielä sen sopivasti toukkaan. Huhhuh. Alkaa olemaan. Alkaa tosiaan olemaan. Wow. Hiljeni toi äskeinen paikka kalaa, siinä on vielä rutkasti, mut lähden hetkeksi aikaa nyt etsimään muualta ja palaan siihen myöhemmin. Kaloja tosiaan kyllä löytyy, mutta johtuen tästä kylmästä vedestä, niin kovin ovat passiivisia. Mutta jatketaan, eli nyt sit vähän uutta luotailua ja etsimistä. No niin, nyt on seikkailut, hetkeksi seikkailu ja pakko myöntää, kun tässä istuskelee ja luotaa, niin on aika kylmä. Nyt sitten kalastuksen pari taas. Pari hyvää spottia oli tuossa matkalla tai hyvää näyttöä, mutta ei tarpeeksi hyviä, joten palattiin tähän, missä on todistetusti kalaa ja onkea järveen nyt. Eikä ole tietystikään nauhoitus päälle ja näillä hanskoilla tätä kameraa ei saa päälle kyllä tosta pääpäältä. Ei osu nappi. Nyt tuli aika hieno kala. Purkataanhan vähän tarkempia speksiä. Kun hän nyt saa nekan. Wow. Nyt on aika makea kala ja vähän ei tätä isompaa ekana ja ei tullu ja nyt tähän onks tää 7,5 senttinen tommonen sirppipyrstön. Nyt on aika hieno kala. Kurkataas vähän. Vähän luulin kyllä jopa, että olisi isompi. Aika kovi veti. Hyvin laitto hanttiin, vaikka tuota on kylmä vesi. Sellainen ihan vähän vajaa. Katsotaan saisiko siitä 40-41. On hieno kala kyllä. Hieno kala kyllä. Oi vitsi. Vau. Ja hienossa kuosissa. No, katsotaan, olisiko niitä lisää. Ihan hyviä kaloja löytyi, mut totuuden nimissä niin ei ne nyt kyllä syönnillä taida enää olla. Pienet ahvenet hakeutuu tähän veneen alle ja pikkasen kävi koputtelemaan tuota jigipyrstöä myös. Tosi pieniä, ne isot jotenkin väistää, ei tunnu olevan enää halukkaita, mutta vielä hetki koitetaan. Reissuaika olen heitetty ja tiukassa oli tänään kyllä ahven. Siistiä täällä on olla. Ruska on, jos nyt ei kauneimmillaan, niin vieläkin kaunis. Ja tää on tässä vähän tämmöistä eksotiikkaa, kun nollakelissä täällä järvellä heiluu veden lämpö 5 ja ilman lämpö 0 tai vähän sen alle. Ilman kalaakaan ei toki kuitenkaan tänään jääty. Ihan hyvät ruokakalat huomiselle pari pannullista siinä ja niistä syödään huomenna sitten mukavasti. Nyt oli vähän tämmönen tapahtuma köyhempi video. Kiva kun jaksoit kuitenkin katsoa loppuun asti ja laita kanava tilaukseen. Pilkkikausi lähenee ja ehkä vielä muutama kerran myös avovedelle pääsee. Moikka!